Savopack valmistaa teollisuuden kuljetus- ja varastointipakkaukset, jotka kestävät aikaa, käyttöä ja kilometrejä. Pakkausratkaisumme sopivat vaativille toimialoille suureenkin tuotantoon. Vientipakkaukset raskaisiin kuljetuksiin ja pitkiin matkoihin. Uudelleen käytettävät ja kokoon taitettavat rakenteet, jotka säästävät tilaa ja helpottavat käsittelyä. Erikoispakkaukset, jotka suunnitellaan tarkasti tuotteen ja käyttötarpeen mukaan. Tuotteidemme valmistus on tehokasta ja tasalaatuista. Tuotantomme on rakennettu kasvamaan tarpeesi mukaan, yksittäisistä kappaleista suuriin sarjoihin. Toimitamme tuotteet aina ajallaan ja luotettavasti. Asiakkaat ympäri Eurooppaa luottavat Savopackin ratkaisuihin, kun he tarvitsevat turvallista ja tarkkaa pakkausta. Yhdistämme kokemuksen, modernin tuotannon ja käytännön ratkaisukeskeisyyden. Jokainen pakkaus suunnitellaan käyttötarkoituksensa mukaan. Savopack. Rakkaudesta pakkaukseen.